rankkari tulee sieltä. Joo. Sä olet tannut silloin joskus ennenkin torilla. Täällä tämmönen henkilökysymys. Kuka on Anders Järperud? Voidaan käyttää studiojoukkuetta sitten, jos on kiperä paikka. Kuulostaa ruotsalaiselta mäkihyppääjältä, mutta ei luultavasti ole. Nyt mä kyllä tarvii apua, että mistä päin lähdetään. Me voitais tää kysymys heittää, kun tää on vähän tämmönen kirkkomusiikillinen ja paikallistuntemusta edellyttävä, niin heitetään tonne kanttorille mikrofoniin. Tuleeko sieltä apuja? Tämähän nyt pitää kaikkien tietää. Tämä on Suomen kirkkomusiikin ihan peruskallio. Tämä kyseinen henkilö, hän on Suomen ainoa kanttori, joka on päässyt kummeleihin. Kummelihahmoksi, ja hän on tietenkin Laukaan kanttori. Se oli hienoa, että tuli vastaus sieltä sen verran puolustukseksi, silloin kun kummelit pyöri Suomessa, niin oli justi Jenkeissä silloin ne kaikki ajat, että mulla ei ole kummelista periaatteessa mitään hajua, mutta että hienoa, että näin on päässyt käymään kai.